osaa sit sanoa mikä siinä oli, mutta mä halusin jokereihin ja tota, kyllä sitä kirottiin sit himas Espoosta, kun ajettiin Myllykään, niin kyllä siinä oli niinku matka se puoli tuntia sit lepakkovuoroon, tiedätkö, illalla. Niin oli se varmaan aika raskasta vanhemmille, mutta suuri kiitos, että teki sen. Ja junnut sai silloin aina kausikortit sinne siinä ylähyllylle ja kyllä siellä käytiin paljon. Varmaan niinku vahvin muisto niinku noilta vuosilta on silleen, että kun Otto teki se jatkoaikamaali silloin Tepsiä vastaan finaaleissa, niin se oli kuitenkin semmoinen, mikä on jäänyt mieleen niinku kaikista eniten. Mun piti mennä B-hän, mutta sitten mä en mahtunut. Ja siltikin se oli niinku aika vaikeita aikaakin silleen. Mutta tota, se teki mulle hyvää ja sit mä niinku melkein hyppäsin sitten B-hän väliin ja sitten A-hän ja sitten liikaa sit seuraavana vuonna. Et se oli kyllä niinku tosi iso juttu, että sitten se niinku rupesi tajua, että hetkinen, että tässä voisi ollakin jotain. Ja se oli vaan semmoinen niinku unelma ja sitä kohti mentiin, mutta siis se oli niinku samalla kivaa. Et se oli niinku tosi iso juttu, että sitten pääsi. Ja on ollut niinku niin onnellinen, että päässyt sitten tekemään tästä semmoinen niinku aika hyvänkin uran sitten. Että nyt tämä on oikea ratkaisu nyt tähän väliin. Että mikä se parempi, kun pystyy pelaamaan vielä niinku kotiseurassa ja hyvässä liigassa, hyvällä tasolla, niin tota, mikäs tässä paremmin. Se tulee olla tosi erityisesti silleen, niin päästä taas niin kuin, tavallaan tuntuu, että tulee kotiin pelaa, niin kai sitä varmaan pelaajanakin vähän ollaan muututtu, mutta toivottavasti parempaa suuntaan vaan. En, tota, en osaa sanoa, mutta aika lailla sama äijässä kuitenkin. Hienoa olla takas himassa.